Punaisen ristin puotien avarista ja valoisista tiloista löydät runsaan valikoiman kierrätystavaraa. Kodin käyttö- ja sisustustavaroita, vaatteita, astioita, lasitavaraa, antiikkia ja keräilyesineitä. Erikoisuutena tuhansien kirjojen antikvariaatti. Myynnistä saadut varat käytämme hyväntekeväisyyteen ja työllistämiseen. Tulkkaas käymään. Tervetuloa edullisille puutarhaostoksille Rauman Hongkongiin. Puutarhatarvikkeiden suurmyymälästä löydät kaiken tarvittavan pihasi ja puutarhasi askareisiin. Meiltä löydät aina halpaan hintaan mullat, turpeet, lannoitteet, torjunta-aineet, työkalut, koneet, taimet, kukat ynnä muut. Kaikki alan merkkituotteet aina edullisesti. Viikoittaiset toimitukset taimistoilta takavat taimien laadun ja tuoreuden niin kesäkukissa kuin hyöty- ja koristekasveissa ja pensaissa. Tervetuloa aina edullisille ostoksille ja asiantuntevien myyjemme palveltavaksi. Life on Suomen suurin terveyden ja hyvän olon ketju. Autamme sinua löytämään tasapainon ravinnon, liikunnan ja levon välillä. Pysy luonnollisesti terveenä. Life. Ohjelman sinulle tarjoavat. Tervetuloa Luontaisesti terve-ohjelmasarjaan. Tässä ohjelmassa puhutaan luontaisista hoitomenetelmistä ja terveyttä edistävistä hoidoista. Ohjelmasarjassa on vieraina lukuisia eri asiantuntijoita, lääkäreitä, tutkijoita, homeopaatteja, terapeutteja, myöskin ihan suomalaisia kuluttajia kokemuksineen. Minä olen Minna Pister, olen fytonomia- ja luontaistuuden neuvoja. Olen ollut alalla 28 vuotta terveysalalla. Mulla on liikkeitä Eurassa, Harjavallassa, Huittisissa ja Vammalassa. Ja olen tehnyt terveydeksi radio-ohjelmasarjaa hiukka yli 10 vuotta. Oma tarinani siitä, että olen tänne alalle päätynyt, on se, että äitini sairastui liki 35 vuotta sitten nivereumaan. Hän oli lääkäreiden hoidossa, söi kultaa, kortisonia, kiputulehduslääkkeitä ja hänen kohdallaan nämä hoidot ei tuottanut tulosta. Hän oli työpaikkalääkäri, joka silloin neuvoi häntä, että hän voisi kokeilla tällaisia luontaislääkkeitä, ravinteita ja ruokavalioa. Ja hän lähtikin kokeilemaan näitä. Me kotona kyllä hänelle naurettiin siihen aikaan näille asioille, koska me ei näistä asioista mitään tiedetty. Ja pidettiin vähän humpuukina ja rahan tuhlauksena koko juttu. Mutta sitten se alkukin tapahtuu ja hän pystyi jättämään kaikki lääkityksensä pois ja hoiti sitten ruokavaliolla ja ravinteilla itsensä. Ja tänä päivänäkin ilman kipuja ja tulehduslääkkeitä minkäännäköistä hoitoa tähän nivereumaan ei tarvita muuta. Mä oon monta kertaa miettinyt, että minkä takia ihmiset, jotka ei ole tutustunut asioihin, niin useasti suhtautuu hyvin negatiivisesti tämmöisiin luontaishoitoihin ja näihin asioihin, ihan niin kuin minäkin silloin, kun mä en näistä asioista vielä mitään tiennyt. Tänä päivänä tosiaan on 28 vuotta näitä asioita opiskellut ja tiedän, että hyvin paljon voidaan auttaa ihmisiä oikein valituilla ravinteilla ja luontaishoidoilla. Tässä ensimmäisessä jaksossa tutustutaan Suomen luontaisterveysliittoon ja homeopatiaan pintaa syvemmältä. Kaikissa tulevissakin ohjelmissa tutustutaan sekä Suomen tilanteeseen, että myöskin miten ulkomailla asiat hoidetaan ja ihan käytännössä. Tässä ohjelmassa mulla on vieraana lääkärihomeopaatti Liisa Sulkakoski, tervetuloa. Kiitoksia kovasti. Ja Suomen luontaisterveysliiton puheenjohtaja homeopaatti Merja Lindström, tervetuloa. Kiitoksia.
Yleensä ihmisillä, jotka tänne alalle hakeutuu, niin heillä on joku tarina siitä. Ihan niin kuin mullakin oli tarina siitä, että miten mä oon tänne ajautunut, niin mikä se on teidän tarina? Eli jos mä saisin pienen esittelyn teiltä molemmilta alkuunsa, eli aloitatko vaikka Merja siitä, että miten sä oot tullut tämmöisiin luontaishoitojen ja terveyttä edistävien hoitojen pariin? No, mulla on aivan samanlainen kokemus, mitä sun on äidillä tästä, että oma sairaus. Eli mä sairastin ihan lapsesta asti, mulla oli krooninen virtsarakkotulehdus alle vuoden ikäisenä, paha ihottuma. Ja sitten tuli astmat ja oli kroonisia poskiontelotulehduksia, toistuvat angiinat. Virtsarakkotulehdukseen oli ihan jatkuva lääkitys, ilmaislääkitys. Ja silloin kun toi astma todettiin, mä olin just täyttänyt 20 ja mä olin sairaalassa ja lääkäri toi mulle kirjan, missä oli, että miten opit elämään sairautesi kanssa. Ja silloin mulla niinku heräsi semmoinen sisäinen ääni, että hetkinen, että enhän mä halua elää sairaana. Koska mä en avannut sitä kirjaa, mä päätin sieltä, että mä pääsen sairaalasta, niin mä lähden etsimään jotain apua. Ja silloin mä menin kirjastoon, en tiennyt mitä mä etsin. Ja sieltä tavallaan niin kuin hyllystä hyppäsi Alfred Vogelin Luontoparas lääkitsijä. Ja se oli uskomaton asia, kun mä avasin sen kirjan ja mä rupesin lukemaan, niin mä tajusin, että mä voin omalla ravitsemuksella, ja sitten on tämmöisiä luontaistuotteita, että mä voin niillä vahvistaa omaa immuunijärjestelmää. Ja sitten mulla oli 18-vuotiaana syntynyt tyttö, Mia. Ja hän oli 8 kuukauden, kun hänellä alkoi krooninen virtsarakkotulehdus. Ja se tuli heti krooniseksi. Hän oli 3,5-vuotias silloin, kun mä löysin tämän Alfred Vogelin kirjan. Ja mä aloin näiden oppien mukaan hoitamaan, ja puoli vuotta siitä. Meillä oli kaikki tulehdukset, ei ollut kummallakaan virtsarakkotulehdusta. Mulla oli astmalääkkeet pois käytöstä. Ja se oli sitten kaiken ikävintä, kun mä menin kontrollikäyntiin. Mulla oli puolen vuoden välein aina kontrollikäyntejä. Niin kun mä onnellisen sitten lääkärin kelloin, että nyt mä oon löytänyt avun ja sanoin, että nyt on tämmöiset ja tämmöiset hoidot auttanut, niin tämä lääkäri oli tosi negatiivinen. Ottaa huomioon, että mä olin 20-vuotias, mulla oli pieni tyttö siinä ja mä onnellisen menen, niin hän haukkuu tosi pahasti mun ja käski jättää ne pois. Sitten mä vaan lähdin siitä pois ja sanoin Mialle, että me käytämme yhä enemmän, että me ei tarvitse koskaan mennä enää lääkärille. Ja sillä tiellä mä nyt sitten oon, ja kun mä sain itteni terveeksi, mä aloin opiskelemaan ja sitten mä autan nyt muita. No, sinä Liisa oot tosiaan lääkäri ja homeopaatti. Tämähän on semmoinen yhdistelmä, eli yleensä Suomessa helposti tehdään tämmöinen stereotyyppinen ajatus, että lääkärit ja tämmöiset luontaishoidot, ne on jotenkin vastakkain asettelua toisilleensa. Sinä kuitenkin oot valinnut ihan erilaisen tien. Kerro, miten sä oot tullut näihin asioihin mukaan? No, mulla on varmaan pohjana se, että mä oon aina ollut kiinnostunut tietämään, että minkä takia ihmiset on sairaita. Minusta se on aivan uskomattoman hieno kysymys. Ja sitten ehkä myöskin yksi syy, minkä takia minä olen valinnut tällaiset luontaishoidot ja ennen kaikkea homeopatian, on se, että minun ykköskoulutukseni on oikeastaan biologin koulutus. Ja myöskin biokemiaa. Mä olen lukenut aika pitkälle eläinfysiologiaa. Ja niinpä minä aloin vähitellen ihmettelemään, olin ollut 10 vuotta lääkärinä, ja aloin ihmetellä, että minkä takia esimerkiksi minun potilaani eivät kerta kaikkiaan parantuneet niillä hoidoilla. Hoidin parhaan taitoni mukaan lääkkeillä, mutta heti kun lääkkeet lopetettiin, niin sairaus oli siinä jälleen. Jos lopetin reumalääkkeet potilaalta, reuma oli siinä, samoin astman kanssa ja niin edelleen. Samoin ihottumat, jos kortisonivoide lopetettiin, ihottuma tuli takaisin. Ja aloin etsiä jonkinnäköistä parempaa tapaa. Ja silloin minä löysin homeopatia, joka on minusta aivan uskomattoman hieno ja sivistynyt tapa hoitaa ihmisiä. Ja sanotaan, että minä olen ollut nyt 34 vuotta lääkärinä, niistä 20 vuotta homeopaattilääkärinä. Ja ehdottomasti nyt näinä 20 vuonna minä olen saanut parempia tuloksia potilaitteni suhteen kuin sitä ennen, ehdottomasti. Joten minähän jatkan ja olen tosi tyytyväinen. Aivan, työhöni. Joo. Tämä luontaisesti terve ohjelmasarja, niin tämähän on oikeasti se ansio siihen on se, että tämä kansalaisjärjestö Suomen luontaisterveysliitto on mahdollistanut tämän
tämän sarjan. Ja te molemmat olette tässä kansalaisjärjestössä vapaaehtoistyötä teette. Sinä, Merja, olet puheenjohtaja ja sinä olet varapuheenjohtajana. Voitko sä kertoa, Merja, tästä liitosta, että mikä tämä Suomen luontaisterveysliitto oikein on ja mikä sen tarkoitus on? No, Suomen luontaisterveyden liitto on itse asiassa Suomen vanhimpia järjestöjä. Tämä on perustettu 1956. Ja siitä lähtien se on edistänyt nimenomaan tämmöisten luontaisten hoitojen aseman vahvistumista Suomessa. Ja jos meidän, toivon, että ihmiset käy just tuolla meidän nettisivuilla katsomassa ne säännöt, että 56 vuotta on aikaa, kun ne säännöt on tehty, niin on kaiken, siis sanotaan ajankohtaisempi kuin koskaan aikaisemmin. Eli se terveys ihmisillä tuosta 56, niin se ei todellakaan mennyt parempaa suuntaa. Ja meillähän on paljon potilasjärjestöjä, jotka on keskittynyt tämmöisiin sairauksiin. Mutta Suomen luontaisterveyden liitto on nimenomaan se, joka edistää terveyttä ja haluaa tuoda esille näitä hoitomuotoja. Siihen liittyy kaikki ravitsemus, erilaiset manipulaatiohoidot, jäsenkorjaukset, vyöhyketerapiat, ravintoterapiat, homeopatia, yrttilääkintä, kaikki mahdollinen, niin se kuuluu tähän meidän yhdistyksen piiriin. Ja meillä on ihan lakiesityksiä vuodelta 1963 muistaakseni on ensimmäiset lakiesitykset, mitkä ollaan annettu, oltu mukana niitä tekemässä tai annettu lausuntoja. Me oltiin Liisan kanssa 2009 niin sanottu puoskarilaki, mikä piti tulla, niin meidän liitto otti voimakkaasti siihen kantaa. Ja se ei ole tänä päivänä vielä voimassa se laki, ja se olisi rajoittanut aika voimakkaasti ihmisten valinnanvapautta. Eli me halutaan tämän liiton kautta tuoda sitä valinnanvapautta, että ihmisen täytyy itse saada päättää, minkälaista hoitoa hän haluaa. Ja siellä on tarjolla, siellä on viralliset hoidot, ja sitten että nämä ei ole poissulkevia missään nimessä, vaan se, että otetaan myöskin näitä pehmeät hoidot siinä mukaan, jos ne on sopivasti ja tarpeellisia siinä. Mutta meillä on nyt se käsitys, että, tai lääkäreillä usein, että ne vato torjuu näitä. Ja tämä kansalaisjärjestö nimenomaan, niin tämä ei ole pelkästään ammattiväen järjestö, vaan tässä on myöskin ihan suomalaisia kuluttajia. Tämä on nimenomaan kansalaisjärjestö, ja meidän jäsenistö on ihan yksittäisiä ihmisiä, ja nimenomaan niitä, jotka haluaa, että Suomessa on hoidot vapaasti saatavilla, koska se ei ole ihan itsestäänselvyyttä. Minkä takia sä, Liisa, oot lähtenyt, varmasti oot kiireinen kanssa, oot halunnut lähteä tämmöiseen vapaaehtoistyöhön vielä tämän liiton puitteissa? Joo, sen takia, että minusta se on erittäin tärkeää työtä, mitä tämä liitto tekee, ja koska tämähän liitto edistää terveyttä. Monta kertaa niin kaikki tällaiset luontaishoidot, erilaiset hoidot, niin niiden tarkoitus on oikeastaan lisätä ihmisen omaa kykyä parantaa sairauksia, lisätä immuniteettia. Oikeastaan se on semmoinen yhteinen nimittäjä näille kaikille luontaishoidoille. Ja myöskin se, että ihmisen, silloin kun ihminen valitsee luontaishoidot hoitomuodokseen, niin usein ihminen itse myöskin panostaa siihen terveyteensä, justiin terveenä olemiseensa. Ja sanotaan, että minä tiedän, kuinka raskasta meillä nykyään on niin kuin itse asiassa meillä terveyspuolella, että saadaan niin kuin ihmiset ymmärtämään oman terveytensä arvon. Ja sen takia minusta on äärettömän tärkeää, että meillä on tällainen. Ja myöskin, että ihmisillä on se vapaa valinta, minkä mä haluan. Niin, ja tehän ette kumpikaan pois sulle kuitenkaan sitä, että tarvitaan niin kuin koululääketiedettä, tarvitaan tiettyjä. On tilanteita, jolloin tarvitaan akuutit hoitokeinot, kyllä. Silloin käytetään. Ja sinähän käytät, Liisa. Minä käytän ihan normaalin lääkärin lääkkeitä ja määrään niitä tarvittaessa. Ja se on aina keskustelua potilaan kanssa. Potilas saa valita. Ja jos tuntuu, että potilas ei voi valita, niin silloin minä koitan löytää mahdollisimman potilaalle hyvän vaihtoehdon. Merja, nyt kun tämä ohjelmasarja on tehty, tässä on paljon työtä ollut teille ja muuten, minkä takia tämä ohjelmasarja on haluttu tehdä? No, me halutaan antaa semmoista oikeudenmukaista tietoa näistä hoidoista. Meillähän käy usein niin, että jos tulee keskustelua tuolla virallisella puolella luontaishoidoista, niin siinä kutsutaan aina lääkäri. Siellä on aina joku lääkäri kertomassa näistä meidän hoidoista. Ja niille ei ole kokemusta, ne ei tiedä näistä. Niin sieltä tulee semmoista virheellistä tietoa aina ja aiheuttaa sekaannusta. Että tämän ohjelman tarkoitus on tuoda nämä hoidot niin kuin lähelle ihmistä ja kertoa näistä erilaisista hoitomuodoista. Ja me ollaan valittu
nämä meidän vierailijat, että ne on ihan Suomen huippuja, heillä on hyvä koulutus, että siltä pohjalta me on nämä tänne valittu. Ja kenellä on vankka kokemus. Ja sitten Liisalle just vielä siitä, että meillähän on yhteistyötä just lääkäreiden kanssa, että niin kuin mä oon homeopaatti, niin mulla on muutamia yhteistyölääkäreitä, kenen mä pystyn ohjaamaan, jos tulee ongelma, että aha, nyt tämä ihminen tarvii lääkärin hoitoa, niin se on ihanaa, että meillä on muutamat lääkärit. Mä sanon, että nyt pitää käydä Liisalle, että nyt täytyy katsoa hiukan tarkemmin, tai meillä on muitakin lääkäreitä, näitä funktionaalisen lääketieteen lääkäreitä, niin me pyritään ohjaamaan, meillä on hyvä verkosto jo nyt olemassa. Tässä. Kyllä. Joo. Katkon jälkeen tutustutaan sitten lähemmin homeopatiaan sekä ihan teoriassa että käytännössä ja myöhemmin myöskin tulee vielä asiakas meille mukaan tänne, ihan suomalainen kuluttaja ja kertoo tarinansa homeopatiasta. Ohjelman sinulle tarjoavat. Konekeskus Mikkolasta, Eurajoelta, Porista ja Uudesta kaupungista löydät Husqvarnan koneet ja varusteet vaativaankin käyttöön sekä kattavan huollon eri merkeille. Tule tutustumaan uuteen Porin pisteeseemme. Tervetuloa matto- ja tapettikaupoille. Palveleva sisustusalan erikoisliike Mattorauma on toiminut Vanhan Rauman sydämessä jo vuodesta 1972. Mattorauman laajoista valikoimista löydät kotiisi kaikki tarvitsemasi lattia- ja seinämateriaalit, halutessasi myös asennettuna. Me tarjoamme juuri sinun kotiisi sopivat tapetit, lattiapäällysteet ja matot sekä laatat ja sisämaalit. Kodin remontissa tarvitset palvelevan ja asiantuntevan yhteistyökumppanin. Mattorauma, Kauppakatu 12. Paperi, pahvi ja kartonki kotiseutusi kierrätykseen, kaikki helposti samaan kierrätysastiaan. Me kuljetamme tuomasi raaka-aineen eteenpäin paikalliselle kumppanillemme. Edistä kanssamme paikallista hyvinvointia, palauta paperi paikallisesti. Voi että, kyllä nyt lähtee petivaatteet vaihtoon. Ei muuta kuin Vormuun. Mutta eikö se Vormu ole muuttanut? Ai niin, sehän on siellä niittäjän tiellä Samppusissa. Voi, täälläpä on kivaa. Täältä me varmaan saadaan sulle uudet petivaatteet. Ihanan tuntuisia tuotteita. Miksi meidän perheen kannattaisi valita nämä tuotteet? No niin, se on niin tiivis kangas, että se vanu ei pölytä sieltä. Voi pestä 60 asteessa, voi rumpu kuivata ja sopii ihan koko perheelle. Me tarvitaan tehdä kaupat näistä. Ihana, mä haluan tämän. No ostetaan sulle vielä sellainen. Sinulle tarjoavat. Tervetuloa takaisin luontaisesti terveohjelmaan ja nyt aletaan puhumaan homeopatiasta pintaa syvemmältä. Lääkärihomeopaatti Liisa Sulkakoski, kerrotko tästä homeopatian historiasta ja mitä tämä homeopatia on? Mutta aloitetaan vaikka historiasta. Mä olen joskus sanonut, että homeopatia on tavallaan eurooppalaista kiinalaista lääketiedettä. Kiinalaisella lääketieteellä on tietysti tosi paljon pitempi aikainen historia, mutta
jollakin tavalla mä luulen, että me käytämme samoja kanavia hoidoissamme. Me ajattelemme, että ihmisellä, Hahnemann, joka perusti homeopatian, ajattelee, että ihmisessä on tietynlainen elämänvoima. Ja se elämänvoima on sairaalla ihmisellä heikentynyt. Sen nyt voi kuka tahansa nähdä. Ei tarvitse olla lääkäri nähdäkseen sairaan ihmisen ja terveen ihmisen. Se on kaksi erilaista. Ja kiinalaisessahan on nämä tämmöiset energiavirrat, tai miksi niitä sanotaan, että kulkee läpi ihmisen. Me käytämme sitä tavallaan hyväksemme, tätä ihmisen elämänvoimaa. Ja meillä on homeopatiassa tällainen hyvin kuuluisa periaate, samanlainen on mahdollista parantaa samanlaisella. Ja en nyt tässä puitteissa kerro siitä tarkemmin, mutta meillä on paljon lääkkeitä. Meillä on 3-4 000 lääkettä, joita me käytämme. Ne ovat valmistettu kaikki eri luonnonaineista hyvin voimakkaasti laimentamalla. Niin, että lääkkeistä ei missään nimessä laimeutensa takia aiheutu kenellekään mitään haittaa. Ja meidät opetetaan sitten tavallaan tutkimaan ja katsomaan potilasta ja ottamaan selville potilaan oireet. Ja ylipäänsä katsotaan potilasta kokonaisuutena ja sen perusteella teemme johtopäätöksiä, mitä lääkettä potilas tarvitsee. Ja 1800-luvulla elänyt Samuel Hahnemann on homeopatian perustaja. Ja siitä lähtien on Euroopassa homeopatiaa käytetty hyvin yleisesti. Ja sanotaan, että meillä homeopatia on tuiki tuntematon, mutta siellä Euroopassa se on niin tavallista kuin olla ja voi. Siellä on apteekit samalla, ne sisältävät homeopaattisia tuotteita, tavalliset apteekit. Siellä on noin 100 000 lääkärihomeopaattia, jotka tekevät työtä, siellä on miljoonia kuluttajia. Eli että homeopatialla on paljon perinteitä ja se toimii jatkuvasti. Mitä sä, Meri, oot myöskin homeopaatti ammatiltas kanssa? Ja käytätkö sä hoidoissa näiden homeopatian lisänä niin lisäravinteita? Tarviiko ihmisten muuttaa myöskin ruokavalioa? No mullahan on se kokemus, kun mä oon 30 vuotta takaperi, kun mä rupesin hoitaa itseäni, niin silloinhan mä en tuntenut vielä homeopatiaa. Eli mä käytin liki 10 vuotta niin tämmöisiä lisäravinteita, luontaistuotteita, yrttilääkkeitä. Ja sittenhän mä vasta tutustuin tähän homeopatiaan. Ja se on mulle ollut niin itsestäänselvyys, että kun mulla tulee vastaanotolle henkilö, niin me käydään niin läpi vähän just tätä ravitsemustilannetta, katsotaan vähän ruokailua ja sitten katsotaan näitä lisäravinnepuolta. Et usein on niin, että siellä on kovia puutteita, niin silloin se tasapaino ei pääse ihan tulemaan, vaikka sä löytäisit oikeita homeopaattisia aineita, niin siellä voi olla, että siellä tarvitaan jotain vitamiinia, hivenainetta, että se edesauttaa, että ne voi hyvin käyttää samaan aikaan, että kun joskus kuulee, että nyt pitää lopettaa joku lisäravinteen tai vitamiinien käyttö, kun tulee homeopaattiseen hoitoon, ei missään nimessä. Että se on semmoista kokonaisvaltaista hoitoa ja siihen käy, homeopatia käy, ja sitten ennen muuta niin homeopatia käy lääkkeiden, nimenomaan lääkkeiden kanssa. Et näillä ei ole mitään yhteisvaikutuksia lääkkeiden kanssa, että niistä tulee myöskin epäselvyyksiä. Eli ravintolisät käy, kaikki lääkkeet käy, minkäännäköisiä tämmöisiä kontraindikaatioita, siis että vasta vaikuttajia ei ole. Tämä on hyvä tieto ja sinänsä itsekin tiedän, kun olen paljon käyttänyt homeopatian lääkkeitä ja homeopaattisia tuotteita lapseni hoidossa ja koko perheen hoidossa. Lapsillahan nämä homeopaattiset toimii aivan loistavasti. Se on parasta, mitä voi löytyä lastenhoitoon, homeopaattiset lääkkeet. Sen takia, että ne on niin, ensinnäkin niillä ei ole todellakaan sivuvaikutuksia, ei mitään. Jos ei sivuvaikutuksena voi pitää se, että esimerkiksi korvatulehduksia hoitaessa, niin samalla ihottumakin paranee. Eli muutkin vaivat paranevat siinä samassa, koska se on aina siihen yksilöön kohdistuvaa terapiaa. Me emme koskaan periaatteessa hoida tautia, me hoidamme sitä ihmistä kokonaisuutena. Perustaja Hahnemann sanoi paragraafeissaan, että parantajan ja lääkärin ainoa tehtävä on palauttaa menetetty terveys. Ja sillä siistiä. Minusta se on kauniisti ja hyvin sanottu. Ja se pitäisi olla lääkäreillä nykyäänkin. Ja sitten siinä samalla, että älä ennen kaikkea vahingoita potilasta, että ei saisi tulla sivuvaikutuksia ja kaikkea muuta.
Kun sulle tulee potilas sun vastaanotolles, niin miten tämä hoito tapahtuu? Onko se tämä normaali 15 minuuttia? Ei, se on tunti. Minä en, vaikka olen 20 vuotta tehnyt, niin harvoin pääsen alle tunnin. Lasten kanssa pääsee puolessa tunnissa, koska lapsi on vielä niin pilautumaton ja niin selkeä, koska hänen tutkimisensa on tavallaan helppoa. Ja ne taudit ovat vielä yksinkertaisia ja helppoja. Ne lääkkeet ovat myöskin monta kertaa hyvin samanlaisia jollain tavalla, että näitä samoja lääkkeitä käytetään lastensairauksiin ja sillä he paranevat. Tämä on valtavan hieno lasten korvatulehduksiin ja ihottumiin ja ummetuksiin ja ripuleihin ja univaikeuksiin. Ylipäänsä kaiken näköisiin tauteihin lapsilla, toki aikuisillakin. Sä mainitset nämä korvatulehdukset, mikä on oikein vitsaus tämän päivän lapsilla. Ja tiedän sen, että homeopatialla pystyy helposti tämmöisen kierteen katkaisemaan. Mitä sä neuvot niin kun yleensä tämmöisessä tilanteessa, jos sulle tulee tämmöinen lapsi, jolla on, on sitten käyty, on kuuria käyty ehkä jo? Vai tuleeko yleensä sulle potilaat heti, osaavatko he tulla, vai tuleeko ne yleensä näitä kierteisiä enää? Ne on, monta kertaa tulee juuri näitä kierteisiä, kun kaikki yritetty ja on joku vuoden aivan epätoivoinen antibioottikierre käyty. Ja se tarkoittaa sitä, että lapsen immuniteetti on jo hyvin niin kuin alhaalla. Hän ei pysty vastustamaan melkein mitään. Joskus sitten, jos naapurilapset on parantuneet, niin tulee semmoisiakin, joilla on ensimmäinen tai toinen korvatulehdus. Ja ne on toki helpompia, mutta monta kertaa siinä me aloitamme useimmilla, se on tämmöinen kuin sulfuun-niminen homeopaattinen lääke, joka toimii myös yllätys hyvin voimakkaasti maksaa puhdistavana aineena. Eli meillä homeopatiassa. Ja mutta se lääkityshän on hyvin yksilöllinen. Meillä on pulsatilla lapsia ja kalkkilapsia ja piimaa lapsia ja se riippuu siitä lapsesta ja siitä korvatulehduksen historiasta. Eli minä haastattelen ja katson lasta ja haastattelen äidin tarkasti. Hei, meillä on sitten, nämähän on just näitä, kun tulee sitten vastaanotolle. Mutta semmoiset, jotka haluaisi nyt ensimmäistä kertaa lähteä, että olisi näitä korvatulehduksia, niin meillä on tommosia yhdistelmävalmisteita. Se muuten pitää paikkansa, kyllä, voi olla ihan hyvä. Niin korvatulehdukseen, että moni lähtee sillä, että ne tulee kysymään esimerkiksi luontaistuota kaupasta, että olisiko mitään vaihtoehtoa korvatulehduksille. Niin meillä on nyt siellä yhdistelmiä, esimerkiksi tämä kapsikum. Valmisteni. Se on tarkoitettu lasten korvatulehdukseen. Moni saa jo pelkästään näillä. Ja mulla on mielenkiintoinen, muistuu tässä nyt mieleen yksi tapaus, kun kysyit, että tullaanko heti ensimmäiseksi. Niin mulle tuli nuori mies pienen lapsen kanssa liikkeeseen ja sanoi, että hänellä on korvatulehdus, että hän hakisi nyt apua. Ja mä sitten katsoin ja annoin siinä aineet. Niin sitten tämä nuori isä kysyi, että et tiedätkö, miksi hän on täällä sun tykönä nyt? Mä sanoin, että no en tiedä. Että silloin kun hän on ollut pieni, niin hänellä oli korvatulehduskierre. Ja sinä annoit aineet ja hän parantui ja niitä ei ollut. Ja nyt hän ei halua omaa lastani tähän korvatulehduskierteeseen. Niin hän tuli heti, kun tuli ensimmäinen tulehdus, niin hän tuli hakemaan nyt homeopaattisia aineita. Että mitä sitten näissä korvatulehduksissa silloin, kun tämä homeopaattinen aine, niin onko siinä hyvä jotain tiettyjä ravinteita käyttää samalla mukana? Mikä niin kuin tehostaa sitä immunivastetta? No, mä käytän aika paljon siis ihan tämmöinen peruskalanmaksaöljy, joku sinkkivalmiste, mutta nämä tämmöiset nestemäiset rautavalmisteet. Nämä lapsilla on usein tämmöinen ihan piilevä anemia, mikä ei välttämättä näy näissä ihan hemoglobiinissa, että se saattaa olla ihan 130-kin, niin tämmöinen rautakuuri on todella hyvä. Että, ja me ollaan ihan, kun meillä on lääkäreitä, tuossa just tehdään yhteistyötä, niin lähetetään usein, niin niillä on tämmöinen, rautavarastot on alhaalla. Ja silloin se infektioherkkyys on siellä tosi, niin kuin, että kun toisesta tulehduksesta päästään, niin se on melkein heti siinä ovella jo se toinen, koska se rauta laskee samaan aina mukana, jos se infektio tulee. Niin antamalla just sitä rautaa, sinkkiä ja kalanmaksaöljyä, niin saadaan se immuniteetti sieltä ylös. Ja niin se vaan on, että kun nämä lapset on kerran saatu se korvatulehdus parannettua tällä homeopatialla, niin ne sanoo, että ei ne tuu enää. Ei, eikä ne oikein sairastu muihinkaan. Niin, yleensä ne perheen kaikkein sairaimmat lapset, niin ne on nyt sitten 1-2 kaikkein terveimpiä. Hmm. Sitten tietysti nuo varmaan maitopobakteerit on aika tärkeitä. Suolisto on useasti huomannut niin kuin lasten kohdalla, että
Maitohappo, no, siis suolistossa immuniteetti, sanotaan, että 85% immuniteetista asuu suolessa. Kyllä. Että sillä on tosi iso merkitys. Ja jos siellä on syöty 10 antibioottia, niin voi vaan kuvitella, missä kunnossa. Mm. Että se pitää aina antaa. Ja se ei ole mikään ihan yhden kuukauden maitohappobakteerikuuri, että sitä pitää antaa vähän pitempään sitten. Ja sitten on vissiin siinä ruokavaliosäännössä on just se, että vehnäsokeri ja maito pois. Kyllä, ne on usein niitä altistavia tekijöitä. Joo. Minkälaisia tuloksia te saatte niin kuin näistä, esimerkiksi lasten korvatulehdukset? Uskomattoman hyviä. Et kyllä mä ainakin olen saanut omalla vastaanottolle tosi hyviä tuloksia juuri lapsilla. Kyllä, ja voi vaan kuvitella, kuinka paljon me ollaan, niin kuin yhteiskunnan varoja on säästetty sillä, että nämä korvatulehdukset, että mullakin oli yksi vaikea tapaus, jolloin piti tehdä aivokalvosta jo uusi tärrykalvo, kun oli niin pahasti vaurioitunut, niin 2 viikossa kun he olisivat jonossa siellä leikkausjonossa. Ja ajatelkaa, mikä leikkaus aivoista oltaisiin otettu kalvo ja laitettu tärrykalvo. Niin 2 viikossa niin se oli parantunut, niin ne ihmetteli siellä. Mm. Sä mainitsit tuosta siitä, että Euroopassa näitä homeopaattilääkäreitä on hyvin paljon. Onko Suomessa minkä verran on lääkäreitä, jotka on homeopaatteja? Meitä kymmenkunta. Kyllä, varmaan kymmenkunta, jotka tekee töitä. Joo. On olemassa lääkäreitä, jotka on käyneet homeopaattiakoulutuksen, mutta yleisen semmoisen negatiivisen mielipiteen takia he eivät niin kuin julkisesti uskalla sitä sanoa, tai heiltä on jopa sanottu, että ei saa sanoa tai ei saa tehdä homeopaatiaa. Mm. Paljonko homeopaattia yleensä on Suomessa? Että no, Uusi 700. Joo, rekisteröityjä. Joo. Että koulutus on varmaan useammallakin, mutta semmoisia, jotka työtä tekee, niin niitä on varmaan siinä 500-600. Mutta tästä vielä justa, että homeopaattiset aineet on siis virallisesti Suomessa lääkkeitä. Vuonna 2005 eduskunnan päätöksellä homeopaattiset lääkkeet tuli osaksi maan virallista lääkintää. Eli ne ovat virallisia lääkkeitä, joita Fimea valvoo. Ja minusta se on tosi ristiriitaista. Lääkelaki sanoo, että lääke auttaa ja parantaa, joten siitä seurauksena täytyisi olla, että myös homeopaattinen lääke auttaa ja parantaa. Mutta siinähän sitten lääkärit sanovatkin jo, että ei se mitään auta. Lisäksi lääkelaissa sanotaan, että niistä ei tarvitse ilmoittaa tehoa, koska ne ovat niin laimeita. Mutta missään siellä ei sanota, ettei niillä olisi tehoa. Mm. Ja sähän sitten lääkärinä olet sen huomannut, joo, mikä teho niillä saa. Kyllä. Miten yleensä tämä suhtautuminen, minkälaista on Suomessa toimia lääkärihomeopaattina? No, se on yleensä, ihmiset ovat minulle ystävällisiä ja ihmiset suhtautuvat, ne jotka saavat apua ja ne jotka tulevat homeopaatille tosi hyvin. Mutta että meillä on myöskin ihmisissä ja kansalaisissa semmoista tietämättömyyttä, että he eivät tiedä. Ja he epäilevät sitä. Ja ennen kaikkea lääkäreissä on paljon. Ja mä sanoisin, että lääkärit ovat Suomessa erittäin osaava, taitava ja eettisesti niin kuin korkealla tasolla oleva lääkärikunta. Mutta he eivät tunne homeopatiaa, eivätkä he tiedä siitä yhtään mitään. Ja he luulevat, että se on jotakin merkillistä ja kamalaa ja huonoa. Ja meillä olisikin kovin tärkeää, että me saisimme niin kuin terveydenhuollon henkilökunnan koulutettua, että he tietäisivät, mitä homeopatia on. Ja ihmisille myös tämän saman sanoman, koska siitä tulisi niin paljon apua. Hmm. No, homeopatialla hoidat paljon erilaisia sairausryhmiä ja muita. Sulla käy paljon esimerkiksi lapsettomuus hoidoissa. Kyllä, lapsettomuuteen aivan. Mitäs heille sitten? Hyvä. No, siinä on tietty määrä aineita, mutta aina minun täytyy siinä katsoa, minkälainen on se ihminen ja minkälainen on sen ihmisen sairashistoria. Mutta monia semmoisia, jotka ovat 7 vuotta yrittäneet lasta tai 4 vuotta tai 3 vuotta käyneet kaikki lapsettomuushoidot ja sitten he käyvät homeopaatilla ja kuukauden kuluttua on nainen raskaana. Jopa minulla on sellainen tapaus, jossa nuorella naisella ei ollut koskaan ollut kuukautisia, no nyt sillä on 2 lasta. Eikä edelleenkään kuukautisia, ei ole näkynyt eikä kuulunut. Eli että homeopatia on hyvin jännittävää ja ihmeellistä. Joskus aika hauskaakin. Minulle tuli 40-vuotias nainen, sillä ei ollut lapsia, se tuli vaihdevuosivaivojen takia. Sitten mä pyysin, että hän sanoin, että yritän auttaa häntä vaihdevuosissa ja sitten hän tuli kuukauden kuluttua uudelleen vastaanotolle. Ja hänelle ei ollut lapsia sen takia, että hänelle oli sanottu, että hänellä on ennenaikainen vanhuus ja hän ei tule koskaan saamaan lasta. Ja nyt hän tuli sitten vastaanotolle ja mä kysyin, että auttoiko nämä vaihdevuosioireisiin, niin nainen tuli hyvin merkillisen näköiseksi ja sanoi tavallaan.
Ja sitten kun mä kysyin, että miten niin tavallaan, niin sanoin, että hän on raskaana ensimmäistä kertaa elämässään. Niin hän oli hyvin tyytyväinen siihen kuitenkin. Mulla on muuten kanssa tuolla pohjoisissa tällä hetkellä niin tämmöinen 39-vuotias nainen, tai niin hän oli 39-vuotias, kun hän sanoi, että hän haluaisi lapsen. Mutta hänellä oli semmoinen määrätulainen kasvain tuolla päässä, niin hän oli sanonut, että hän ei saa niin kuin, saada lasta. Ja, no mä lähetin hänelle homeopaattisia aineita, niin sieltä tuli muutama kuukauden päästä, että hän on raskaana. Ja tota, hän sai, kaikki meni hyvin ja hän sai lapsen ja lääkärit oli kovasti niin kuin, vihaisia hänelle. Ja sitten tämä kasvain, sitten siinä välillä sitä kasvain tutkittiin, koska hän ei ollut lääkettä saada, niin se oli pienentynyt puolella. Ja sitten hän lähetti pari vuoden päästä mulle vielä viestin, että he on päättänyt, että he haluavat vielä lisää lapsia. Tämä oli 42-vuotias, kun se sai. Nyt tämä on vähän yli vuoden ikäinen nyt sitten tämä lapsi. Täältä tulee hyvin onnellisia tarinoita. Joo, kyllä. Sä mainitsitkin tuossa nämä naisten vaihdevuosivaivat esimerkiksi, eli homeopatialla pystyy näihin kiusallin. Monia naisia, miehet näistä ei tajua mitään, ne vaan ihmettelee, miksi nainen on kiukkunen. Kyllä voi näistä kautta mutta tota, paljon saa homeopatilla myöskin kyllä, näihin. Erittäin hyvin. Hikoiluihin ja kuuma-aaltoihin ja mielen tasapainoon. Ja homeopaattinen hoito puree aina ei vaan kyseessä olevaan vaivaan, oli se sitten ihottuma tai mikä tahansa muu, mutta myöskin niin kun se tasapainottaa mieltä. Näistä tulee rauhallisia ja tyytyväisiä yleensä, enemmän omia itseään. Mm. Miten sitten nämä lisäravinteet homeopatian rinnalla, mitä niihin olisi hyvä käyttää silloin samaan aikaan? Jos ajatellaan nyt näitä naisten vaivoja, niin E-vitamiini on muuten yksi todella tärkeä tämmöisissä hormonaalisissa jutuissa. Ja sitten on rasvahapot. Meillähän tulee sitten yhdessä osassa käsitellä aika paljon näitä rasvahappoja, niin siitä tulee vielä paremmin, mutta rasvahapot on, ja rasvoista me saamme, ne on niin kuin esiasteita hormoneille. Ja silloin suora vaikutus, kuinka hyviä rasvoja me syömme, minkälaisia hormoneja me valmistamme. Ja rasvaliukoiset vitamiinit osallistuu myöskin sinne. Että mä käytän esimerkiksi, vaikka tässä nyt ei puhuta lisäravinteista, mutta tämmöinen kiusallinen vaiva, jos naisilla on tämmöinen epämiellyttävä hikoilu ja hiki haisee, niin tämmöinen luonnon E-vitamiini, niin se vie aika kivasti sen hienhajun pois. Mm-hmm. Että kyllä niillä on, niin kuin, ja ne toimii taas sillain, niin kuin synergisesti keskenään ja tasapainottaa sitä vielä niin kuin nopeammin. Mutta kyllähän mulla on esimerkiksi naisia, jotka vaihdevuosivaivat, niin yksi annos lakesista tai sepiaa, niin ne sanoo, että... Kyllä, no sinne meni. Sinne meni. Mm. Ihan uskomattomia juttuja on, että... Se on aika jännä, että Suomessa ei enemmän tätä homeopatiaa, kun miettii, kuinka loppujen lopuksi edullinen se olisi myöskin niin kuin yhteiskunnalle. Kustannustehokkuus, aivan uskomatonta. Vähän aikaa sitten mä mursin sormeni, jäi kompostin kannen väliin ja tuli paksuksi ja tuli siniseksi ja tuli punaiseksi ja kuului rusaus ja luukin meni vähän rikki. Ja itse asiassa Arnikalla ja tällä tapaturma tipalla Reykjavik 5-5, mä otin sitä ahkerasti. Niin seuraavana päivänä veri häipyi kynnen alta, sorvi pieneni ja tiistaina, siis tämä tapahtui sunnuntaina, niin tiistaina se oli ihan näin. Ja mä ihan epäilin, että ei kai siellä nyt kuitenkaan ollut murtumaa ja kävin katsomassa röntgenissä, niin siellä oli murtuma. Siis on se nyt uskomatonta, kun jos menee tavalliseen lääkäriin, joka ei hallitse homeopatiaa, niin se on 2 viikkoa, mutta tässä se meni 2 päivässä. Niin ajatelkaa sitä kustannustehokkuutta. Ja homeopatia on äärimmäisen hyvä tämmöisen itsehoitona. Joo. Että meillähän on näitä itsehoito-oppaita ja tämmöisiä, mistä pystytään katsomaan sitten, että ihan tämmöiset perustapaturma, pienet loukkaantumiset lapsilla, hampaiden puhkeamiset, nuhat, yskät, just ne korvatulehdukset, niitä pääsee ihan hoitamaan itse. Ei tarvitse mennä homeopaatin vastaanotolle. Että joku opas riittää siihen. Pitää paikkansa, se on todella hyvin. Elikkä tossa esimerkiksi on, sä oot kirjoittanut tommosen homeopaattinen lääkintä. Oppaan. Ja voi sanoa, että erittäin hyvä. Sellainen perusopaskirja, joka on tämmöiseen itsehoitoon. Joo, siinä on just nämä tämmöiset akuutit vaivat ja sitten totta kai käännytään sitten heti lääkäriin puoleen, jos ei ne auta. Mutta siinä on sitä perustaa sille, että ei tarvitse olla tietää perustietoa niin kuin homeopatiasta, kun ottaa tuommoisen oppaan. Siellä on selkeästi sanottu korvatulehdukset, nuhat, yskät. Ja siellä on kaikki käyty koko keho niin kuin läpitte. Hmm.
No, katkon jälkeen palataan vielä homeopatiaan ihan konkreettisesti suomalaisen tarina homeopatian käytöstä. Ohjelman sinulle tarjoavat. Miksi stressaisit turhasta, kun me olemme sinua varten? Anna meidän auttaa siivoustöiden kanssa. Luomme tarpeidenne mukaisen yrityskohtaisen siivousohjelman, jonka motivoitunut henkilökuntamme toteuttaa itsenäisesti ja luotettavan ammattitaitoisesti sinua häiritsemättä. Palvelumme kohdistuu myös kotitalouksiin, jossa toteutamme kaikki kodin siivoukset ja askareet. Muistathan, että kotisiivouspalveluistamme saat 45% verovähennysoikeuden. Sen takana on tuhansia tutkimustunteja, alansa huippuasiantuntijoita. Se on yhdistelmä huomispäivän teknologiaa, ennaltaehkäisevää turvallisuutta, nopeutta. Se suunniteltiin sinua ja perhettäsi varten. Sinua ja perhettäsi varten. Lääkärikeskus Minerva. Sami Salonen Rauma TV:stä, terve. Rauma TV:n kasvu viimeisen vuoden aikana on ollut hurjaa ja työllistämmekin tällä hetkellä noin 10 henkilöä. Kasvavan kysynnän vuoksi tarvitsemmekin nyt lisää myyntivoimaa Satakunnan alueelle. Löytyykö sinusta myyntivoimaa, reipästä elämänasennetta ja luovaa hulluutta? Meillä ei pidetä pipoa piukassa, vaan työilmapiiri on nuorekas ja rento. Sinä tarvitset vain oman auton ja ahkeran luonteen. Avaamme tähän Valtakulman mediakeskuksen uudet toimitilat yhdessä muiden toimijoiden kanssa. Yritysten yhteistyö on tiivistä ja se saattaa avata sinulle lisätienesti mahdollisuuksia. Vai mitä sanoi porilainen myyntipäällikkö Mäkinen? Millaista persoonaa me haemme? Nahkatakkinen autiotalon kasvatti, joka tekee, vaikka ei aina tiedä mitä tekee. Lähetä vapaamuotoinen hakemuksesi sähköpostilla minulle osoitteeseen sami.salonen@traumatv.fi. Ohjelman sinulle tarjoavat. Tervetuloa takaisin Luontaisesti terve-ohjelmaan. Tässä ollaan puhuttu homeopatiasta ja nyt sitten mulla on konkreettisesti täällä tämmöinen tarina homeopatiasta ja siitä, minkälaista apua siitä on tullut. Eli Sari Vähätupa, tervetuloa tähän ohjelmaan. Kiitos. Ja kiitos, kun tulit jakamaan tätä omaa kokemustasi meidän kanssa. Eli minkälainen kosketuspinta sulla on homeopatiaan? Eli sä oot omassa terveydessä, se oikeasti perheen terveydessä monessakin kohtaa. Sulla on tullut hyviä kokemuksia sieltä, mutta kerrotko vähän omaa tarinaa? Joo, eli mä oon ollut 19, kun mä oon sairastunut huomaseen paksusuoletulehdukseen. Ja se oireili mulla siten, että mulla oli hirveät vatsakivut. Ja sitten myöskin sieltä suolesta tuli todella paljon verta, mikä aiheutti sen, että mulla oli sit anemiaa. Ja mä olin hirveän helposti flunssanen ja muutenkin kipeä. Kaikki tulehdukset niin kun tarttu muhun hirmu helposti. Ja mä sain siihen sit heti lääkäriltä kyllä lääkityksen. Et se diagnosoitiin heti ja mun sanottiin, että mä en tule koskaan siitä paranee. Että se olisi ole niin kun elinikäinen riasa sitten mulle. Ja mä söin niitä lääkkeitä. Niistä ei tullut koskaan mulle mitään apua. Sitä nostettiin sitä lääkemäärää aika paljon siinä sit matkan varrella, mutta se ei koskaan auttanut mulle mitään. Sitten mä sain myöskin kortisonikuureja aina välillä. Et ne sitten auttoi ehkä vähän, mutta sitten kun se kortisonikuuri loppui, niin sitten ne oireet palasin takaisin. Että siitä ei koskaan niinku ollut mulle mitään hyötyä oikeastaan. Ja sitten vuosien varrella, kun mulla oli sitä pitkään ollut, niin mulla jäi myös kuukautiset kokonaan pois. Eli mulla oli yhtäjaksoisesti jopa vuoden kuukautiset poissa. Ja siitä lääkäri taas diagnosoi, että mä en varmaan koskaan saa lapsia. Että mun on hormonitoiminta niin häiriintynyt varmaan just tämän haavaisen paksusuolen takia. No, sit mä kuitenkin kuulin jostain kautta, että kannattaisi kokeilla homeopatiaa. Ja mä päätin sit kokeilla. Mut siinä
ekalla kerralla, kun mä sit päätin kokeilla, niin mä en saanut mitään apua vielä tähän mun haavaseen ja paksusuoleen. Eli se ei oikeastaan auttanut siihen, mutta sivuvaikutuksena kyllä mun kuukautiset palas takaisin ihan normaaliksi ja aika pian sen jälkeen mä myös sitten tuli raskaaksi. Tässä justiinsa puhuttiinkin näistä lapsettomuusasioista, eli sulla oli tämä sama juttu, joo, mitä tässä on, että monella näin on käynyt. Kyllä, siinä kävi tämmöinen sivuvaikutus sitten. Ja no, raskauden aikana mulla sitten vähän helpotti ne oireet kyllä, että mä en sitten jatkanut sitä homeopaattista hoitoa sen vuoksi, että mulla oli aika hyvä olla. No, synnytyksen jälkeen niin oireet valitettavasti tuli takaisin ja melkein voisi sanoa, että pahempina kuin koskaan ennen, eli mä olin tosi kipeä. Ja samoin mun lapsellani alkoi sitten se kauhea tulehduskierre, eli hän oli korvatulehduksia toinen toisessa perään ihan pienen ajan sisällä. Ja niitä hoidettiin kyllä antibiooteilla, mutta mitä apua sieltä ei sitten kuitenkaan sen enempää tullut. No, siinä kohtaa mä sitten ajattelin, että nyt tästä ei tule enää yhtään mitään, että nyt on pakko keksiä jotain muuta. No sitten mä tietysti palasin taas sinne homeopaatille ja alettiin hoitaa mun tytärtäni. Ja hän sai aika pian sitä avun niihin korvatulehduksiin sieltä. Ja ne saatiin sitten pidettyä myös kurissa, että ne ei enää uusiutunut sitten sen jälkeen. Eli hänen syötettiin niitä sitten aika ajoin, niin ne pysyi sitten ne korvatulehdukset poissa. Samanaikaisesti mä sain sitten homeopaattista hoitoa. Muistaisin, että ihan ensimmäiset aineet mulle ei ihan toiminut, mutta kun se oikea aine löydettiin, niin siitä meni noin 1,5 kuukautta ja se mun oireilu loppu kuin seinää. Ja sen siis ja kuinka katosi aivan täysin. Kauanko sulla on ollut nyt sitten siitä, kauanko tästä tapahtumasta on? Siitä on yli 5 vuotta aikaa. Mm-hmm. Eli aika paljon. Ja se on aika tyypillistä tuolta loppu kuin seinään. Se on hetkessä sitten pois, kun silloin, se kun se löytyy, aine, se oikea aine. Oikea aine tulee, että, mm-hmm, että monta kertaa sanotaan, että ei ne auta, tai mm-hmm, sitten nuo placeboit, ne auttaa. Mm-hmm. Mutta valitettavasti me nähdään usein just sen, että ei mekään aina onnistu löytämään heti sitä oikeaa, mutta sitten kun se oikea aine tulee, niin, se, on, niin se on tosi toimiva. Mm. Sä oot sitten, sait siitä paljon lisäkiinnostusta, oot sen jälkeen käyttänyt muutenkin perheenä hoidossa näitä homeopaattisia aineita. Kyllä, koko perhettä hoidetaan homeopatialla ja mun tyttäreni on 6 vanha ja hän on varmaan 4 vuoteen. Tarvinnut aina antibiootteja. Aina kun jotain pientä on meinannut tulla, niin se on heti hoidettu homeopatialla pois. Ja hän on kyllä ihan uskomattoman terve tyttö. Ja sait myöskin kimmokkeen sitten siitä itse lähteä opiskelemaan. Joo, mä kiinnostuin aiheesta niin paljon, että mä opiskelen sitä tällä hetkellä myös itse. Nämä on varmaan, tämä on hyvin tuttua tarinaa. Tämä on tosi tuttua tarinaa. Kyllä, että nämä on tosi hienoja tapauksia. Ja nyt, että Sarihan on nyt viime marraskuussa, niin hän lähti myöskin meidän liittoon mukaan, koska hänellä on se sama tilanne, että hän haluaa viedä näitä asioita nyt eteenpäin ja tuoda julkisuuteen. Että nämä ei ole todellakaan helppoja asioita tulla kertomaan omista sairauksistaan ja julkisesti. Mutta meillä on kaikille se halu tässä, ketä toimitaan liitossa, että me saadaan nämä niin kuin tuotua ihmisille, että me ollaan esimerkkejä siitä, että voi parantua. Liitto on yhteisvoimaa. Kyllä. Tämän asian puolesta, jonka me kaikki olemme todenneet, että se on hyvä. Mm. Mitä sä, lääkäri homeopaatti Liisa Sulkakoski, haluaisit sanoa katselijoille tässä kohtaa ihan tämmöisenä loppukaneetteina homeopatiasta ja muusta? Loppukaneettina haluaisin sanoa, että yrittäkää ihmeessä homeopatiaa. Meillä on homeopaattilääkäreitä vähän, niin meillä on todella hyvin koulutettuja homeopaattia. Esimerkiksi Merja, hän osaa homeopatiaa tosi hyvin. Ja myöskin ne homeopaatit, jotka on käyneet koulutuksen, niin ne homeopaatit myöskin osaavat arvioida tilanteen, milloin täytyy kääntyä lääkäriin. Tämä ei ole missään nimessä, että me olemme lääkäreitä vastaan, vaan me toivomme, että me olisimme yhdessä lääkäreiden kanssa. Mm-hmm. No, mitä sitten Suomen luontaisterveysliiton puheenjohtaja ja homeopaatti Merja Lindström, mitä sä haluaisit katsojille sanoa? No, mä haluaisin sen, että jos ne kokee, että ne haluaa näitä vaihtoehtoja, niin ne tulisi tähän meidän liittoon ja ne liittyisi meidän liittoon. Ja antaisi sitä, että koska meillä on liittona paremmat mahdollisuudet toimia, jos meillä on vahva kansalaisjärjestö. Ja niin kuin sanottu, niin me hoidamme terveyttä ja potilasjärjestöt hoitaa sairauksia. Niin me halutaan just, että joka haluaa terveyttä hoitaa, niin ne tulisi tähän meidän liittoon mukaan. Et ilman
kansalaisia meitä sit ei tarvita. Mm. Miten sitten netistä pääsee tämän liiton luokse? No meillä on hyvät nettisivut, mikä uudistuu jatkuvasti siellä. Meillä on paljon tietoa näistä. Eli hakemuksena siis, kun laittaa Suomen luontaisterveysliitto, niin löytyy. Meillä on sltl@luontaisterveys.info, niin siellä on esimerkiksi jäseneksi liittyminen tosi helppoa. Että sitä kautta pääsee jokainen meidän. Ja sitten meillä on, katsotaan, meillä on täältä tämä lehti. Eli meillä tulee 2 tämmöistä luontaisterveyslehteä vuodessa. Ja täällä on muun muassa homeopatiasta tietoa. Ja täällä on kaikista muistakin vaihtoehtohoidoista tai luontaishoidoista, niin niitä löytyy täällä. Tietoa. Täällä on pieni kotiapteekki aina sitten tässä lehdessä mukana. Mitä Sari, mitä sä haluat katselijoille sanoa? No, mä haluaisin sanoa sen, että musta ei kannata koskaan luopua toivosta. Että vaikka ei ole löytänyt sitä oikeaa hoitoa sieltä yhdestä paikasta, niin aina kannattaa kokeilla kaikkea. Ei se ole keneltäkään pois. Mm. Eli tässä oli ensimmäinen luontaisesti terve ohjelma ja tosiaan siihen terveyteen on monta eri tietä. Ihmisellä on erittäin hyvä mahdollisuus ja hänellä on kultaiset avaimet oikeasti siihen omaan terveyteensä. Tulevaisuudessa ohjelmassa sitten käsitellään monelta eri kantilta näitä pehmeitä hoitoja, luontaisia hoitomuotoja, terveyttä edistäviä hoitoja. Toivottavasti viihdyit kanssamme ja nähdään taas. Sinulle tarjoavat.